Hyvät ystävät, on minulle suuri ilo toimia kirkkomusiikin päivän suojelijana. Musiikki on kulkenut mukanani ja ollut tärkeä osa elämääni läpi vuosien. Olen kasvanut musiikin ympäröimänä ja silloin kodissani edelleen tärkeä paikka. Musiikilla on kyky täyttää huone, talo tai sali ja luoda tunnelma, joka sitten vaikuttaa kaikkeen muuhun. Oli kyse sitten olohuoneesta tai kirkkosalista. Te, joilla on lahja ja mahdollisuus työskennellä musiikin kanssa, olette monella tavalla etuoikeutettuja, vaikka tiedämme kaikki, ettei se välttämättä tunnu siltä joka hetki. Muutaman vuosikymmenen tauon jälkeen tartuin itse taas selloon noin vuosi sitten. Nyt yritän soittaa niin usein kuin ehdin, usein lähes päivittäin. Tunnette varmasti sen sielunrauhan, jonka musiikin kautta voi saavuttaa, ja samalla koko tunteiden kirjon, jonka musiikin kautta voi tuntea. Musiikki on tietenkin myös aivan keskeinen osa kirkon elämää. Me ihmiset olemme toki erilaisia, mutta minulle monet vahvimmista muistoistani liittyvät musiikkiin ja lauluun. Perinteisillä virsillä on yhä paikkansa. Uskon, että monilla on kaipuu siihen, mitä muistaa. Kaipuu niihin virsiin, joiden kanssa on kasvanut. Samalla meidän kaikkien täytyy elää ajassa, ja tämä tekee kirkkomuusikon työstä tietysti myös haastavan. Eri ilmaisuille ja erilaisille musiikin muodoille pitää olla tilaa. On hienoa, että satoja vuosia sitten sävelletty musiikki edelleen on merkityksellinen meille tänään. Ja samalla on hieno nähdä, kuinka kirkkomusiikki elää ajassa. Syntyy sekä uutta musiikkia että uusia tapoja tulkita perinteisiä kappaleita. Tänään kirkkomusiikin päivänä haluan nostaa esiin virren, joka löytyy suomenruotsalaisesta virsikirjasta numero 553 Anders Frostensonin Guds kärlek är så stranden och som gräset. Frostenson on kirjoittanut useita virsiä, jotka löytyvät myös suomalaisesta virsikirjasta. Valitettavasti tämä kyseinen virsi ei vielä siitä löydy, mutta ehkä se jonakin päivänä löytyy, sillä Martti Sirviö on tehnyt siitä hienon suomenkielisen käännöksen. Muistoni tuosta virrestä vievät rippikouluaikaan, mutta viime vuosina olen alkanut nähdä sen tekstistä uusia ulottuvuuksia. Ulottuvuuksia, jotka ovat mielestäni hyvin ajankohtaisia meidän ajassamme. Haluan siteerata Martti Sirviön käännöksen ensimmäistä ja kolmatta säkeistöä. Niillä toivottaen teille kaikkea hyvää tärkeässä työssänne. Jumalan rakkaus on kuin meren aava, kuin tuulen henki päällä kuuman maan. Sua seuratamme voimme, Jumalamme, tai kieltää kutsusi, oi Herramme. Jumalan rakkaus on kuin meren aava, kuin tuulen henki päällä kuuman maan. Kuitenkin toisiamme pakoilemme ja pukeudumme itsekkyytemme. Vankilaamme me pelkoon sulkeudumme ja kaltereitten takaa katsomme. Jumalan rakkaus on kuin meren aava, kuin tuulen henki päällä kuuman maan. Kiitos.